Hei, minä olen Ilpo, pienviljelijä Toholammin Härkänevalta. Me asutaan vaimon kanssa tässä tätä tilaa, mutta olemme yritetty tätä laajentaakin sen verran kuitenkin, että käsilypsystä on nyt luovuttu ihan vain sen takia, että vaimo on vähän semmoinen hitaan sorttinen. Lehmiä meillä on reilu 250 ja nuorkaria päälle. Maidothan meillä menee tuonne Kirkonkylälle maitokolmiolle, ne vähät mitä nyt jää yli, mitä itse juojaa. Lehmiä me on yritetty jalostaa ja minusta me on onnistuttukin siinä aika hyvin, kun ne tuottaa tällä hetkellä meille kuitenkin kaiken sähkönkin. Tämä kylä on muutenkin kovin aktiivinen. Tässä on meillä Winspringi, Suomen suurin läheveenpakkaaja, ja pakataan siellä kaikenlaisia muitakin juomia. Ja siinä samassa pihassa on Leaderin patukkatehas, jossa tehdään myös näitä ötökkäpatukoita. Siellä on työntekijöitä 200. Ja on tässä kylällä muitakin yritystoimintaa. On maalaria, on mehtäkoneen myyjiä, on traktoriurakoitsijoita ja kaikenmoista. Ja muutenkin meillä täällä Toholammilla on kova meno nyt päällä. Vanhat yritykset laajentaa ja uusia tulee koko ajan niin paljon kerkiä. Ja semmonen meillä on nyt täällä, että työntekijöitä me tarvittaisiin tänne Lampille. Ja täällä Lampilla on hyvä kyllä olla ja tehdä töitä. Ja me ei olla mitään paskanpuhujia, kun me puhutaan asiaa, kun me puhutaan. Ja nyt minä otan tässä televisiolähetyksen alkua. Minun pitäisi oikein lähettää terveisiä tälle meidän ministerille, tälle Lintilälle, näin television lähetykseen. Meillä on täällä semmoiset linjat, että me pystytään semmonenkin täällä tekemään. Jaha, no nyt siellä näkyykin TV-kamerat vilkkuvaa. No niin, Mika! Mika! Kuuleko sinä nyt? Tuuppas nyt tänne Lampille 9. päivä. Meillä on semmonen tilaisuus, että missä sinuakin vähän kärvennetään. Paat oikein kalenteriin ylös. Ja jos et osaa itse, niin käske Pirjon laittaa. Me siellä keskustellaan näistä asioista oikein niin kuin miehet. Tuu jos uskallat. Sen voi jo nyt etukäteen sanoa, että siellä saattaa sunkin korvat vähän punottaa. Me on nyt otettu Toholammilla semmonen malli, että me otetaan omat sytykkeet käyttöön. Tämä tapaus on sitten tuolla Toholammin kunnantalo kulttuurisalissa ja tulee sinne muitakin kuin sinä. 201 on istuinpenkki persealle varmistettu, loput saa mennä porustumaan. Sieltäkin kyllä kuulee. Aamusta aloitellaan ja tarjolla meillä on kahvia ja teetä ja jotakin kastettavaakin löytyy. Ja sitten päivän päälle meillä on tapana kyllä syöjäkin täällä. Muutamalla eurolla niin saa mahan niin täyteen, että nitisee. No niin, tulukaapas nyt kuuntelemaan ne kulttuurisariin, miten minä tuota ministeriä sitten höyhennän. Se voi olla, että ei tästä ihan nauramatta selvetä, mutta siellä on vessat ihan vieressä ja nurkan takana on kyllä lisää tilaa. Mutta äkkiä pitää käydä, että niin paljon talven kelit, ettei tule mitään tulehuksia. Mutta ei muuta kuin terve vain Mika, nähdäänpä sitten siellä kulttuurisalissa. No niin, saatiinhan se purkki. Kyllä se on mukava sitä Mikaa, kyllä kun pääsee höyhentämään. Sateris oli jo nuorena semmonen, että se varas kaikki Lampin naisetkin täältä, että minäkin jo voin kannuksesta asti lähteä hakemaan emännä. Mitä? Ei sillä just ajattelinkin, että lähden kiittää, että oikein mieluisen on saanut kyllä, että sekin on Lintilän ansiota pitkälti.